Sittenpä tuossa video, kun on pari likasta potkulautaa. Mäpä näytän. Siinä. Pari tämmöstä Seunin lautaa. On mennyt jo melko huonoksi. Tuo grippi. Vanteet on likaiset. Kaikki. Tähän ei tarvi kovin isuakkaa hommaa. Tässä sama homma. On tuommoiset. Mä laitan ennen ja jälkeen kuva. Katsotaanpa miten mä oon näitä putsaa. On tässä vähän Fairin pesuainetta. Sitten vaan joku harja ja vettä. Annetaan tuo nyt kuivua tuossa ja vetään tuo toinen potkulauta samalla. Voidaan vähän tässä rätillä ottaa isompia likoja täältä pois. Hinkataan vähän tuosta. Sama tälle. Pitää vaan varua, ettei mene tuonne moottoriin vettä. Tässä näissä malleissa ainakin. Nyt näyttää vielä hyvältä, mutta sitten kun tuo kuivuu tuosta, niin näkee kuin kulumussa. No niin, nythän se on jonkun verran jo kuivunut, niin en tiedä näkyykö sitä. Se on melko harmaa tuo. Ja kulunut. Tuo toinen ei ole niin paha. Tässä on jo tummaa vielä. Siinä on semmosia. Mutta joo, katsotaanpa. Minä olen käyttänyt tämmöstä kikkaa. VD40. Tuohon. Pyörivillä liikkeellä hintataito. Onko uusi? Samalla menee kaikki nämä lokaarit ja sitten samalla tulee rasvattua tuolta noin laakeri, vähän laittaa renkaas. Noin.